Tänään me pelataan Iivon kanssa Chain It Together-peliä. Let's go. Eli kyseessä on siis tämmöinen peli, missä voi pilata kaverisuhteet, koska homman nimi on siis se, että tässä pitää mennä koko ajan ylemmäs ja ylemmäs, ja jos toinen feilaa, niin sit molemmat tippuu. Meillä on tässä rangaistus. Nimittäin homman nimi on se, että aina kun toinen tippuu, niin toinen joutuu pyöräyttämään tällaista ryrryrryrää. Ei. Se vaan, kumman vika tippuminen on, niin se pyöräyttää. Nyt ei jumalauta tiputa. Nyt ei tiputa. Ekana valitaan tästä meille tyypit, millä me pelataan. Ja tämähän on ihan selvä, että äijä ottaa tän ja mä otan tää. Ui vitsi, täältähän tulee jotain. No, kolahtaa kohta päähän tollanen morgul. Kato taiva. Ei, nyt tää, ei. On, tää on korkea. Ei, hyvä perse. Vain kummiskin joku huijaus, tähän ei saa mennä. Hei, nyt nousu on aloitettu. Ehkä toi Karolina... Karolina... Ai vittu, et... Sä et tullu! Nyt! Tää on ihan kauheeta, älä... Eka taso saavutettu. Ja sit tässä ei vissi ollu mitään checkpointteja. Et jos sä tiput, niin sä tiput. Ha? Kyllä, kuulitte oikein. Jos tiputaan, me joudutaan kiipeä kaikki takaisin ylös. Nyt ihan rauhassa tosta karotin päältä. Eli porkkana. Oi. No niin, haluatko sä mennä aika? Voi mä mennä. Onneksi en tullut ihan sun perässä. Siis mä pelastin sut. Ai, älä mene sinne! Ja mennään ehkä samalta puolta, mutta oikein vai vasen? Läpi. Älä nyt mene minnekään. Jotta tää peli ei olisi liian helppo, niin tässä pelissä ollaan koko ajan kiinni toisessa. Ja helposti. Ei. Noin, N yhteen. Nyt. Ei, tää on easy. Oh. Uff. Ei, kun olisiko meidän pitänyt päästä tohon? Ei. Täällä on joku tällainen mörönperis. Noni, nyt. Hentosin askelin. No niin, pysy siinä, mä hyppään. Ai. Oikea vai vasen? Sillä ei oo. Vasen ja ylös. Sillä ei varmaan mitään väliä. Nyt oikeesti sit tarkkana. Nyt tarkkana. Mun kädet hikoo. Siis miksi tää on näin kuumottava peli? En mä tiedä, mulla siis on kädet ihan hiessä. Juu. Mikä me ollaan suht nopeesti kyllä tultu. Totta. Tultu, mutta... Hei, koputa puuta, eli omaa päätä. Miks mulla ei oo keinoa? Mut hei, eka steppi. N yhteen. Nyt älä yhtään keuli. Tulee! Älä yhtään keuli. Okei, siis meidänkin pitää juosta tosta. Joo. Otetaan N yhteen. Nyt! Okei, hyvä meidän joukkue. Meillä on mennyt vasta 11 minuuttia. Mm-hmm. Me vedetään tää ilman yhtäkään putoamista alas. NYT. Nyt! Kato! Ai! Hei! Otetaanpa, että se niinku, tulee vielä kerran sillain. Ja nyt mennään ylös. I came in like a wrecking ball. Seuraavalla. Ai, pitääks meidän hypätä? Joo, ehkä. NYT. Nyt! Ei! Ja NYT! Mennään tohon. Kolmosella. Kolme! Ei! Toi on törkeä. Kolme! Ai! Hyppy! Hei! Mä en pysty pelaamaan tätä peliä. N-Y-T nyt. N-Y-T nyt. Hei, toihan oli ihan easy biisi näille mestareille. Ole. Tää pitää ajoittaa jotenkin. Mä oon ajoituksen mestari, mennään. Näköjää. NYT nyt! Oi vitsi, kun se alkoi. NYT nyt. Ei. Ei! Mitä? Mä en päästä tästä. Nyt on nappi liimattuna kiinni. Miksi mä oon täällä ilmassa? Nyt. Jos me tiputaan, tää on sun syy. Ei joo. Tää on sun syy. Ei joo, sä oot kiinni siinä. Niin, eli sinun syytä. Sinä oot kiinni siinä.
Auto! Minä otan auton. Päästä irti. Sulla ei ole ajokorttia. Ai, haluut sä sittenkin ottaa auto? Ei. Ajoppa vaan. Koska, jos mä nyt kuseen tän, niin se on mun kuseminen. Ja sitten tässä on näköjään hyppyry, niin ei mennä niistä. Siis sä oikeesti luovutat mulle tää auton ajamisen. No siis, sähän oot meistä se turvallisen. Pikus! Mä en pysty kattoo. Mua ei oo ikinä jännittänyt noin paljon olla sun kyydissä. Se on harvinaista, kun mulla ei kortti. Mut hei, me ollaan 370 metriä tultu ilman yhtäkään tippumista. Nyt. Ei se pääse! Tuo on sinun vika! Se on sinun vika! Tule tänne! Miten sä pääsit tohon? Häh? No hyppäsin myöhemmin kuin sinä. Mut kun äijä oli siinä sellainen kuin Spider-Man, sellainen... Niin oli. Se tulee näin lähelle. Ja hyppi! Okei. Okay. Ja hyppi! Nyt mulla jättää oikeesti sydänlyönti välistä. Hyppi! No niin, hyppyä nyt. Nyt. Mä vedän sun. Älä vittu, mennä mua tuhun! Ei, nyt mä saan, nyt jos me tiputaan, niin kyllä mä oon vetänyt sua jokaisella alustalla nyt tässä ylös. Jokaisella annan heikot hetket pelissä. Tää on mun heikko hetki. Sulla on mitään muuta olekaan kuin heikkoja hetki. Mut nää mennään rauhakseen. Nyt. Nyt. Mitä se on? Toi ois ollut sun kuseminen. Mentiin rauhakseen. NYT nyt. Ei. No niin, hei, timing mestari. Ei. Okei, mennään. Mun sanonnasta me mennään. Ja sun syy, jos tiputaan. Mene! Ei, mikäs tää? Tää menee siihen. Katsotaan, mitä tää tekee. No se toi noin portaat tohon. Okay. Mut ne lähtee tosta ajan saatossa. Mistä sä tiedät? No veikkaan. No, paina sitten sitä kaasua! Hei, nyt mä jäin jälkeen. Hei, just tätä mä tarkoitin! Tää ei ollut mun vika. Toi ei ollut kummankaan vika, vaan se oli sun vika, kun sä menit siihen. Menin mihin? No menit. Mene töihin! Nyt. Sit muistan. Tää vaihtelee suuntia. Niin vaihtelee. Nyt. Ai, sä menit noin aikaisin. Oi vittu. Ei. Tää on salin putoaminen. Mutta kumman vika tää oli? Mua. Banaani ja squid. Mä siis vihaan meren eläviä. Onko paha karkki? Mä ei tää banaani ainakaan. Tää on sit aika tosi paha banaani. Ei, hyvin menee. Vielä jaksaa. Vielä yksi. Ois ehkä kerennyt hypätä, mutta nyt hypätään. Ykkösellä purkki. Hyppy. Ja nyt taas... Mut siinä on toi, voi! Vedä. Mä yritän. Viime kerralla sun ajoitus oli aika ääs. Mennään nyt. Ja nyt. Missä sä oot? Oota, me selvitään tää vielä. Kato, me mennään tohon. Me selvitään tää. Ei! Toi on sinun vika! Koiran ruoka. Tai kola. Tää on kola. Tää oli helppo. Nyt. Mä haluaisin vetää vaan leukoja. Nyt. Sano vähän aikaisemmin! Ei me tiputa jaa! Tää on sun syytä. Et sä tollaselle pienelle, niinku sun päänkokoiselle alustalle... Joo, sitä karkkia tänne. Se on kola. Parempi melkein hypätä tonne. Ei oo, mut siis tää on pelin ärsyttävin kohta, mä leikkaan oikeesti. Ai. Nyt me ei oikeesti jäädä junnailemme. Mut ei me näin vauhillakaan mennä. Hei, tää menee paremmin kuin meillä on missään vaiheessa mennyt. No eikä me, kun me oltiin 200 metriä korkeimmalla äsken. Sano vähän ennakkoon, kun hyppää. Okei, okay, nyt.
näin. Päärynä vai räkä? Räkä on hyvä. Niin kenes räkää tää on? Onko räkä? Vai tosi paha päärynä? Ei oota oikein selkoa. Tämä oli ekalla kerralla tosi paha. Se oli vaan ehkä, että pelotti. Ja pelottaa vieläkin. Mä en oo varmaan ikinä ollut näin sen. NYT. Nyt. Miksi? Mennään tohon. NYT. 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 Let's go. Yes. Mennään nyt. Oi. Ei mennä! Tuon alas! Mitä sä sanoit äsken? Me ollaan tultu hyvin näitä metriä. Tuolla näkyy 3 metriä. Jätkät, nyt tultiin alas. Mut se on kato, kun mulla on kato korkean paikan kamma. Se selittää tän mun teon. Tää on ehkä ihan ansaittu. Sä oot saanut pelkkää hyvää, niin nyt ei... Please, trooppinen hedelmä. Oliko paha? Tuli trooppinen hedelmä, eikö senä? Tähän on helppo selitys. Tää peli bugas. Meillä ei oo checkpointteja tässä. Joo, ihan... mä en tiedä, meillä on jotenkin bugannut tää peli, et me ei saada checkpointteja tässä. Joo. Meillä on myös bugannut nää meidän pelitaidot. Ja vähän tää myös ystävyys. Et niinku jos parempi ystävä ois pelaamassa tätä niinku. Miksi ei toi ajasti alkanut? En mä tiedä. Voiko sen editoida sillä, että... Eikö se bugaa varmaan? Tästähän me aloitetaan. Ja siitä me toden totta aloitettiin. Nimittäin alkunousu oli jälleen kerran todella vahvaa, kunnes tapahtui yllättävä käänne taas meidän matkassa. Nimittäin. NYT nyt. Ota minusta kiinni! Tule tänne päin! Mistä on tullut hinnan mansikka? Yritetään nyt päästä sinne oikeasti korkealle. Kyllä meillä tulee pitkä ilta. Nyt mennään. Ei ja hyppy! Ei mennä. Missä mä olen? Minä pääsin! Ei ole minun vika, että sä et, on! Sä et päässyt, kun sä jäit siihen. Se on sun. Ei. Sinä, se pitää minä... mennä yhdellä vauhdilla, kun ne laserit menee sellainen... Minä olin menossa, sinä jäit taka-alalle. Sinä? Tipuit siltä paskaselta alustalta. Äijä alkoi vetää leukoja sieltä tälleen. Se on sun karkki. Ei ole. Mä otin jo kerran sen squidi, niin se ei voi olla tällä kertaa se. Siis maistuuko banaani näin hirveelle? Maistuuko se squidille? Maistuu! Kato, miten me ollaan taas täällä alussa. Miten se sattui? Ei, tää on tuttu paikka. Tuttu ja turvallinen. Mä ajattelin, että tää olisi paljon helpompaa. Joo, en mäkään ajatella, että tää on ihan tällaista. Kato, tiedätkö, mihin me nyt tullaan? Miltei, miten ne on? Skeletoni kujalle. Miten ne näyttääkin niin tutuilta? Jotenkin tuttu ja turvallinen fiilis tulee kävellä näin. Ei mennä vielä. Mennään vielä. Mikä ei mennä vielä? Mennään vielä. Ton takia me tiputaan. Sorry, my bad. My bad. 150 metriä sinne! Mikä tulee? Ai, päästä maistaa squidia! Tää on banaani. Hei, mut kohta päästään skeletonikujalle. Skeletonikuja. Skeletonikujasta tuli meille vähän niinku pyörällä ajaminen. Kun se kerran oppii, niin se menee vaikka silmät kiinni. Nyt. Ja nyt. Puu! Trampolin, mennään suoraan toiselle. Ja sujuta kolmannelle. Ai niin, tää oli tää! Joo. Ja täällä taas. Kääntyvällä boksilla. Niin yritetäänpä nyt olla tippumatta tonne ihan alas asti. Tota siitä! Yes. Ei, sä hyppäsit, joo! No totta kai. Perä! Hypätään nyt. Nyt. Ja nyt. Me päästään tonne alas. Niin sä hyppäät, tulee vit... Mä osun tohon. Okei, okay, perään mut! Me ei mennä alas! En. Me päästään skeletonikujalle. Mä en halua pelata tätä peliä enää. Ah.
uudestaan kola. Joo, ei jaksaisi niinku ei pätkän vertaa enää tätä skeleton kujaa uusiksi. Nyt kolahtaa pää. Kolahtaa pää. Nyt os... Älä... Tulee! Ei miksi sinä et tullu? Koska mä katsoin, että se on... Mulla on taktiikka. Mennään tohon nyt. Nyt odotetaan, odotetaan! Miksi sä odottaisit siinä? Ei! Tipu alas, tipu alas, tipu alas! Nyt! Tipu! Hyvä. Miksi sä odottaisit siinä, kun sä et pääs... Se, ei! Se. Kuuntele! Kuuntele mun taktiikka tossa! Nyt odotetaan toi seuraava. Ei hypätä sen vielä. Se. Sitten me hypätään niinku tuolta tulevaa. Ja sitten me hypätään taas niinku tuolta tulevaa. Kato, no niin, mä näytän. Tähän menee. Se. Ei ku oo. Siis sä selität tuolta ja tuolta tuolta. Ei. Siis se, odotetaan se vika sieltä. Ai, jaa. No ei pudottu onneksi kauas. Nyt. Nyt. Oi perkele. Ei. Nyt tonne. Mihin sä haluat? Tohon. Se oli 150 metriä tiputusta. Oikeesti jaksain. Se on karkkia sulle. Mitä tulee, mitä tulee, mitä tulee, mitä tulee, mitä tulee, mitä tulee. Ja koiran ruokaa. On koiran ruokaa. Jumala. Ei voi olla kola. Jos on kola. Noni. I believe I nyt. Nyt. Mennään tähän, mennään tähän, mennään tähän, mennään tähän, mennään tähän, mennään tähän. Sinä menit yli. Me kummatkin mentiin. Mikä tulee, mikä tulee, mikä tulee. Tropical fruit or snail. Kippis. Kippis. Mulla on tropical fruit. Se tuli niinku innostana. Oi. Mennään. Ja nyt ei nyt. Ei to, ei puhuta tosta. Ei toi edes tuu video. Mis? Oltiin me tunti sit täällä. Ei, me oltiin 2 tuntia sitten täällä. Niin. Me oltiin myös tunti sitten kans täällä. En mä tiedä, huomaako tän meidän turhautumisen. Ei. Turhautuneisuuden. Ei. Ollaan Zen. Kyllä mä oon niin vitun kaukana Zenistä. Se oli muuten eka kerta, kun tiputtiin teletonin kujossa. Juu, sä menit edeltä. Ja miten se vaikuttaa, että mä menin ekana, kun sä hyppäsit yli? No mä hypännyt yli. Mä hyppäsin ohi. Mene. Ja sit oota. Ja mene. Ja oota. Mene. Vittu, voitais päästy siitä. Mene. Sä sanoit, sä selitit ton eri tavalla ja toteutit eri no tavalla. Nyt mä kyllä hätäilin tossa vikassa hypyssä. Mulla on kerran oltu näin korkealla. Noniin. Napista paino. Ja suoraan. Joo. Kumpi painaa? Ja mene, nyt on kiire. Ei vittu, oikeesti kiire. Nyt on niinku... Mutta niinku, miksi tää menee noin hitaasti? Mene! Yes! Uus enkka! NYT nyt. Ja NYT nyt. Tää on uus vaikka checkpointti. Ei tää checkpointti. Mutta siinä on hissiä nyt. Tää ainakin, mä toivon et ei tää hissi. Mä toivon. Okei! Okay. Hei, nyt! Nyt on joku niinku Whisperin valtti. Täällä on tommonen paikka, mihin sä oot menossa, jos sä putoat tästä. Joo, ja hissiin. Please, nosta meitä 35 metriä. Niin... Siis kun toi 460 metriä ei näy mitään tossa. Tuolla on siivet. Okei. Okay. Ota joku itemi vaan. No niin, sitten. Sain painettua sitten tuolla vielä. Ja nyt mennään muuten vauhilla, koska... Ikinä ei tiedä, mitä tapahtuu. Joo, mennään vaan. Mennään. Nyt. Okei. Okay. Ja mennään hitaasti. Otetaan. Nyt mennään. Ihan järkittävässä symbioosissa. Nyt. Ja mennään. Siis mä veikkaan, että nämä portaat on semmoiset, mitkä murenee tuossa perässä, kun me juostaan. Joten juostaan. Ei! Tule vaan. Älä vittu, sun pitää sanoa, milloin sä meet, et sä voi mennä. No, jos portaat murenee takaa. No. Nyt! Katsotaan, että mihin meidän pitää päästä. Mennään vaan tähän. Okei. Okay. Ja hyppy. Nyt voidaanko vähän tarkemmin vetää noin niinku... N. Y. T.
Mitä sä menit teellä? Siis jätkä. Tulee. No pidää. Yleensä kato nytillä mennään eikä teellä. Ai me mentiin ja. Tonne pitää mennä. Hyvä. Seuraavaa tähän nyt. Vittu, mä jäin ton vitun jutun taa. Okei. Okay. Oh. Äkkiä. Pyli! Hei, me päästään tällä ton. Jep. Nyt mennään muuten hissukseen. Sitten laskelmoitu hyppy. N, Y, T, nyt. Mulla ei hypänny. Ei vitsi, mä en saanut kiinni! Mut me ei tiputtu paljon. Me ollaan tehty nyt hyvää progressia. Ollaan, ei ole tiputtu. Nyt. Tulee. Mä oon tässä. Nyt. Nyt. Vauhdilla NYT, nyt. Ja nyt. Nyt. Pohjassa. Kää. Ei! Tähän näin. Ei oppa. Oli helppo. Mennään NYT. Mennään. Sitten hyppy. NYT nyt. Ja NYT nyt. No NYT nyt. Nyt. NYT nyt. NYT nyt. Ootas. NYT nyt. NYT nyt. NYT nyt. NYT nyt. NYT nyt. NYT nyt. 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 No niin. Mennään tuohon päähän tutkailemaan. Että se on varmaan tuohon krusifiksille hyppy. NYT. Ei vielä. Mennään korkeammalle. Nyt. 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 Hei, tää näyttää checkpointilta. Ei se oo. Miks täällä ei voi olla checkpointtia? Onks täällä bugaa? Tää bugaa jotain. En sitä ollu pelotella, mut tuolla ei oo mitään alla. Joo. Sä ei käytin vaan. Meillä on varmaan joku maailmanennätys. No ei ainakaan maailmanennätys vauhti, mutta. Eikö Suomenennätys ei? Oisko itseasiassa on maailmanennätys. Maailman hitoin vauhti. Hän voi ottaa sprinttiä. Ei oteta sprinttiä, koska tässä ei oo mitään alla. Ja sitten tulee, jos tästä sä pudotat meidät, niin se on 3 karkkia. Agonies! Uskaltaako mennä? Bloops. Tässä vaiheessa, kun minä ja Iivo löydettiin tie Muuramen uimahalliin, niin meillä oli luottavainen fiilis, että tää on se kerta, kun me tullaan menee korkealle ja ei tulla sieltä kovaa alas. Noniin. Hetkona. Miten tosta pitäisi mennä? Mä en tiedä, tää on ehkä riski, mutta jos me tiputtaudutaan kummatkin samalta eri puolelta, niin liukuisko tää? Miten sä haluat lähteä tähän? Kyllä me juostaan ja hypätään yli. Oota. NYT nyt. Ei vitsi, tossa on noita. Me päästään. Päästäänkö yhdellä hypyllä yli? Ja. Hyppy. Tän hyppy ja. Sitten pyörivälle perkeleen. Ja NYT nyt. Äijä lähtee aina teellä. Niin lähden, mä tykkään etuun. Ei. Ei, mutta näin ei liiku. NYT nyt. NYT nyt. Kato kuin pieni toi tossa. NYT nyt. NYT nyt. Tuu! Tämmöinen mut on ihan hieno. Vii saatana, säikäin. Sitten ihan rauhakseen. Ja nyt. Nää on liukkaita. NYT nyt. NYT nyt. Ei. Ei tultu hirveästi. Tultiin aika paljon. Se on koiranruoka. Se on koiranruoka. Mä sanoin niinku maksamakkelaa, että joku hensumpinen. Ei ollut niin paha kuin etana, mutta. Tiputtiks mä äsken näin? Joo. NYT nyt. Ei saatana. NYT nyt.
Miten mä... Miksi ei ota sitki? Mene. Saa hyrrä pyörimään. Please, ole tulinen. Onko tulinen? Jos te haluatte nähdä kakkososan tästä pelailusta, niin iskekää tälle videolle 1000 likeä. Niin mä kärsitän lisää, koska tää käy mielenterveydelle ja kaikille. Ja sit mennään. Mitä? Se oli sun vika! Mene! Mulla tulee äitiä, ikävä. Meidän kummankin jalkoja koskee. Ei. Mä olin sua paljon korkeammalla. Mä vielä katoin, että mä en oo se, kuka feilaa. Mikä tulee? Ei vit... Mä menin sappinesteen pihalle. Mitä? Onko paha? On vitu muutama pelat. Ei vitsi, me ollaan tässä. Me ollaan täällä. Mene! Jos tiputaan, niin no balls. Niin, että... Mitä sä sanois? No balls. Ajattelin, mulla on käytetty meidän elämästä nyt 3 tuntia ihan turhaan. Ei ikinä enää pelata tätä peliä. Paitsi, jos tää video saa 1000 likeä. Mutta ei siltikään olla rangaistuksella. Joo, ei, mä en oo enää ikinä laittamassa joko Tropical Fruitia tai etanaa mun suuhuni. Mutta otetaan loppu vielä yhdet pyöräytykset. Mä en kykene. Mikäpäs tässä vähän toi, en mä tiedä, eipäs tässä mitään.